Tänään tarjolla on taas uutta Funda-keissiä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tässä nyt varmaan katsojat ja meikäläinen vesikielellä oikein odottelee, että mikä se uusi Funda-keissi nyt tällä kertaa on. Niin ei mennä vielä sinne vaan. Me ollaan Traders Clubissa, niin katsotaan kuitenkin eka vähän noita graafeja ja sen mennään sitten vasta noihin boomer-hommiin. Onpa hyvä, tehdään niin. Ja aivan normaalisti. SP500 päivägraafit ja täällä nyt ollaankin valahdettu sitten yllättävänkin paljon. Et viimeis kun pohdittiin ja puljattiin näiden asioiden kanssa, niin mietittiin, että ehkä ihan näin alas kummiskaan pudotaan. Nyt ollaan tipahdettu jo 2 kuukauden takaisille tasoille. Et aika hyvin ollaan pyyhkästy tästä parin kuukauden tuotot nyt pois, mutta edelleen ollaan ton vihreän viivan päällä, eli niin kauan kuin siinä vielä ollaan, niin haetaan niitä longin betsejä. Tuliko sulla itsellä otettua longin betsiä just tuossa vihreällä viivalla, kun markkina siinä käväs? Joo, kyllä tässä tosiaankin pikkuhiljaa pitkin lasku on tullut osteltua. Näissä laskuissa korjausliikkeissä on se ongelma, että koskaan ei tiedä, että miten pitkälle ne jatkuu. Että jos olisi käynyt vaikka sillä tavalla, että oltaisiin lasketeltu vain 4%, ei olisi tullut ostettu yhtään, oltaisiin käännetty takaisin kaikki aikojen huippuihin ja kyseessä olisi kuitenkin ollut periaatteessa vuoden isoin korjausliike, niin olisi harmittanut, et tehnyt yhtään mitään. Eli nyt kun on ostellut pitkin matkaa ja ehkä se korjausliike on ollut hieman syvempi, mitä olisi alun perin uskaltanut odottaa ja toivoa, niin kyllä tuossa niin kuin osa noista ekoista positioista on mennyt niin kuin miinuksen puolelle ja pikkuhiljaa on koko ajan lisäillyt ja edelleenkin myös perjantaina, kun saatiin vielä tämä ikään kuin tämmöinen viimeinen puhdistus tuossa Iranin hyökkäyksen jälkeen. Eli geopolitiikka edelleenkin näyttelee roolia ja heiluttelee noita markkinoita, niin siinä niin kuin tuntuu hyvältä paikalta ottaa se, koska ikään kuin nyt on vielä parempi näkymä siihen, että ne geopoliittiset jännitteet ainakin toistaiseksi voisi vähän rauhoittua, koska se Israelin isku oli niin pieni ja se molempien maiden puolelta niin kuin kommentointi sen jälkeen on ollut aika rauhallista. Eli siinä mielessä näyttää hyvältä ja tosiaankin SP500-tasolla 7% tuolta huipuistultiin alaspäin, Nasdaqin 8% ja Russellin puolella jopa yli 10%. Eli aika niin kuin isot korjausliikkeet siinä mielessä, että ne on niin kuin semmoisessa aika mediaanissa, että mitä niin kuin vuoden suurimpiin korjausliikkeisiin kuuluu. Toki pitää ottaa huomioon tämä perspektiivi, eli kun kyseessä on näinkin massiivinen nousu, mikä tässä on ollut 6 kuukauden aikana, niin eihän tämä niin kuin tässä mittakaavassa käytännössä tämä korjausliike näytä kovinkaan isolta. Et siinä mielessä tämä oli aika luonnollinen, että saatiin tämmöinen korjausliike, eikä nyt voi 100% todennäköisyydellä sanoa, että tämä olisi ohi vielä, mutta ainakin itse näen, että siihen on aika hyvät mahdollisuudet ja niin kuin on kyllä ladannut salkkua poikkeuksellisenkin täyteen oikeastaan voi sanoa, että ei menty pelkästään siihen 100% sijoitusasteeseen, vaan mentiin yli 100%, eli niin kuin vivun puolelle longiksi ja katsotaan tässä seuraavan parin viikon aikana, että miten hyvä betti se oli. Ja ehkä tähän SP500 liittyen vielä, niin voitaisiin ottaa esiin toi alkuvuodesta piirretty trendikanava, mitä ajattelin, että tämä markkina menee pikkuhiljaa ylöspäin. Siinähän kävi tosiaankin niin, että tämä kulmakerroin tuosta vuoden alusta oli paljon jyrkempi, mitä mä olin alun perin ajatellut. Ja tässä ikään kuin ollaan vasta tämän korjausliikkeen myötä tultu takaisin tähän kanavaan ja ehkä tähän niin kuin kanavan puoliväliin. Eli periaatteessa se semmoinen niin kuin rauhallisen nousuvuoden kulmakerroin, niin ollaan palattu justiinsa niin kuin tässä alimmassa kohdassa tätä korjausliikettä ikään kuin siihen keskiarvoon. Et siinä mielessä mä en näkisi sitä mitenkään hälyttävänä toisteksi sitä tilannetta. Toki tässä voi olla mahdollista, että mennään vielä alemmaksi, ja jos lähdetään rikkomaan tätä punaista viivaa, eli 4,850, niin siinä vaiheessa alan huolestumaan myös teknisesti, että sen jälkeen toi alkaa näyttää rumemmalta. Mutta ylipäätänsä mun mielestä tämä näyttää aika hyvältä edelleenkin, ja ollaan saatu nyt semmoinen niin kuin kauan tarvittu ja odotettu korjausliike aika laaja-alaisestikin tuonne eri osakkeisiin, ja ihan viimeisimpänä viime viikon lopulla myös noihin megacap-teknoihin, joista lähti viime viikon aikana kokonaisuutena se semmoinen 1000 miljardia pois, Nvidiasta isoimpana se 300 miljardia, muistakin aika merkittäviä osia. Mutta ne on tosiaankin kaikki sen hurjan kurssinousun päätteeksi, eli edelleenkin vaan aika mietoja korjausliikkeitä useimmissa lapuissa.
No jos kerran siellä ne megateknot on lähtenyt valumaan, niin onko tämä näkynyt Nassen puolella sitten rajummin tämä korjausliike? No kyllä se pikkasen vahvemmin on näkynyt siinä mielessä, että prosentuaalisesti tultiin hieman enemmän alas. Eli toi päälle 8%. Ja tosiaankin vielä perjantaina samaan aikaan, kun SP500 jo niin kuin muodosti jonkunlaista pohjaamiskynttilää, niin nähtiin laajempi alasta myyntiä vielä teknologiaosakkeissa. Sitä johti etenkin toi Nvidia, joka romahti peräti 10% tuossa perjantaina aikana, ja se niin kuin mun silmiin vaikuttaa ihan potentiaaliselta ostopaikalta ennemminkin. Eli tässäkin kuitenkin toi niin kuin funda tuntuu olevan aika vahvaa tuossa takana, ja tässä tämmöisen niin kuin normaalin korjausliikkeen jälkeen saatiin tämmöinen yksi ikään kuin paniikkipäivä, niin usein semmoiset niin kuin paniikkipäivät muodostuu. Tämä näyttää jälkikäteen siltä, että se oli nimenomaan se hetki, kun olisi pitänyt ostaa. Et ennemminkin uskon, että Nvidia, joka on ollut ehkä niin kuin se ykkösosake tänä vuonna, joka on vienyt markkinaa ylöspäin, niin jos indeksit lähtee tuonne uuteen kaikkien aikojen huippuun, niin uskon, että Nvidiakin pikkuhiljaa täältä alkaa nostamaan takaisin päätään ja ennemminkin menee tuonne tonniin, kun että menee tuonne 500 seuraavaksi tästä. Kävisiköhän tuo Nvidia vielä tuossa vähän alle 700? Tuossahan on viimeis kun ollaan saatu tuommoinen rajumpi pomppu tuosta 20 liukuvalta, niin siinähän on tuommoinen aika isokin gäppi tullut, ja yleensähän nuo gäpit tullaan sulkemaan jollain aikavälillä, niin siinä mielessä, että jos tämä nyt on tähän lyhyen aikavälin laskutrendiin kääntynyt, niin kävisikö se vähän kutittele 7 huntin hujakoita ja sen jälkeen vasta lähtisi sinne tonniin? Itse en usko, että näin tapahtuu, mutta toki kaikki on mahdollista, ja sekin on jossain määrin legendaa, että ne gapit tullaan täyttämään, että vahvimmissa nousutrendeissä usein niitä gappeja jää sinne taakse, joita ei koskaan enää täytetä, mutta toki se on vain tilastollisesti todennäköistä, että useimmat niistä gapeista tullaan täyttämään, kun osakkeet heiluu ylös ja alaspäin, mutta nimenomaan se on harvinaista, että näissä vahvimmissa nousutrendeissä niitä kuitenkin jää sinne taakse ja niitä ei koskaan suljeta. No entäs sitten Eurooppa, Saksa ja Hesulin pörssi, onko Hesuli esimerkiksi ollut vielä kehnompi kuin nämä kaikki muut? No voidaan kurkata eka tänne Helsinkiin, ja itse asiassa Helsinki on ollut vahvempi kuin nämä jenkkipörssit nyt tässä korjausliikkeessä. Et tosiaankin nähtiin muutamia punaisia päiviä, mutta selkeästi niin kuin paremman näköinen tämä Helsingin pörssi, ja oikeastaan niin kuin jo aika lähellä näitä aikaisempia huippuja tässä, ja myös teknisesti kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella, jotka viimeisetkin on kääntymässä justiinsa ylöspäin, eli tekninenkin kuva on selkeästi paremman näköinen Helsingissä. Ja oikeastaan Euroopassa ylipäätänsä hieman paremman näköistä, eli myös Saksassa ollaan tällä hetkellä kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella, tultiin 1 päivän ajan nopeassa liikkeessä käymään tuossa 50 alapuolella, kun sitä jos vertaa vaikka tänne niin kuin SP500 puolelle, niin täällä valahdettiin niin kuin selkeästi tuonne 50 alapuolelle, eli kuitenkin aika erinäköinen toi kuva teknisestikin niin kuin Jenkeissä versus Euroopassa, ja yllättäen pitkästä aikaa Eurooppa on vahvempi tällä kertaa. Ja jos hypätään vielä Bitcoinin puolelle, niin sielläkin tämä ihan mielenkiintoinen tilanne jatkuu edelleenkin. Eli jos viimeksi puhuttiin siitä, että voidaan tulla vielä käväseet tuossa vähän 60 alapuolella, otetaan ikään kuin niitä stoppeja pois sieltä, ja tämäkin lähti aika mukavasti ja piirteesti palautumaan tuonne kohti kaikki aikojen huippua, ja tässä on edelleenkin periaatteessa käynnissä niin kuin seuraavan muutaman viikon ajan se Kullamäki-setappi, eli jos rikotaan tuo kaikki aikojen huippu, niin siinä olisi sitten niin kuin hyvä breakout-paikka ottaa longiksi. Osakemarkkinoiden lempiveijari Powell esiintyi viime viikolla ja piti puheen, ja häntä haastateltiin ja kyseltiin erilaisia asioita markkinoista ja inflaatiosta, niin oliko hänen puheella minkäännäköistä merkitystä nyt sitten tähän viime viikkoisen laskuun? No ehkä jonkunlainen merkitys oli kuitenkin, eli siinä mielessä hän toisti oikeastaan sen saman huomion, mikä me ollaan nyt pari viikon aikana tehty Traders Clubissa, että ne viimeisten kuukausien inflaatioluvut ei ole ollut hyviä, ne ei ole mennyt oikeaan suuntaan ja ei tue sitä disinflatorista prosessia tällä hetkellä, mutta se kysymys niin kuin onkin, että mihin kehitytään sitten tästä eteenpäin. Mutta periaatteessa toi havainto nousi otsikoihin ja jälleen korot pikkasen nousi, markkina ei tykkää koskaan siitä ja joku jo alkoi väläyttelemään koron nostojen mahdollisuutta. Eli tosiaankin tämä alkaa nyt menemään mun mielestä niin kuin yli täältä toisesta suunnasta, eli jos alkuvuodesta odotettiin liikaa koronlaskua ja 7 koronlaskua, nyt aletaan puhumaan koron nostoista, niin aletaan olla
oltaisiin siellä toisessa ääripäässä ja menemään yli siellä, eli kohta ehkä niin kuin käydetään takaisin siihen keskelle ja aletaan puhumaan sitten siitä 2-3 koronlaskusta jälleen, kun se inflaatiodata muutaman kuukauden päästä näyttää mahdollisesti taas pikkasen normalisoituvan ja se ei ole uudelleen kiihtymässä kuitenkaan, vaikka hetkellisesti vuositason luvuista se voi näyttääkin siltä. Mutta joka tapauksessa markkinat kääntyi semmoiseen hinnoitteluun tuossa viime viikon aikana, että saataisiin enää yksi koronlasku tämän vuoden aikana ja koko ajan se ikään kuin menee kauemmaksi ensimmäisen koronlaskun päivä, eli alun perin kun se oli tuossa kesäkuussa, sitten se meni heinäkuulle, niin nyt se on syyskuulla jo se päivä, kun se on todennäköisintä, että sitä korkoa laskettaisiin. Ja niin kuin oikeastaan aika hilkulla sekin, että se melkein alkaa valumaan sitten tonne jo marraskuun puolelle. Mutta kuten todettu, niin nämä odotukset heiluu aika paljon ja näille ei liikaa painoarvoa kannata siinä mielessä antaa. Mutta tosiaankin inflaatiodata nyt tästä eteenpäin näyttelee jälleen isoa roolia varmasti siinä, että miten korot käyttäytyy, miten markkinaodotukset käyttäytyy näiden koronlaskujen suhteen. Mutta tämän viikon perjantaina saadaan taas lisää inflaatiodataa ja nimenomaan se Fedin eniten seuraama PCI-inflaatio. Eli se on niin kuin mielenkiintoinen ja saattaa heilauttaa taas markkinoita jonkun verran. No, mutta sitten tuloksia. Tällä viikollahan on superviikko ja markkina-arvollisesti vissiin suurin määrä yhtiöitä julkistaa tuloksia tällä viikolla, niin oliko siellä viime viikolla sitten jotain mahdollisesti, mikä olisi myös edesauttanut tätä kurssilaskua SP500 puolella vai edelleenkö ollaan ihan hyvien tulosten parissa? No periaatteessa ei saatu mitään kovin erikoisia tuloksia viime viikolla. Se ei ollut vielä mitenkään megatulosviikkokaan siinä mielessä, että juurikaan mikään näistä isoimmista yhtiöistä ei vielä raportoinut. Ja tässä on semmoinen mielenkiintoinen tilanne käynnissä. Itse asiassa niin kun siitä tuloskasvusta, mitä nyt tälle ekalle kvartaalille odotetaan, niin käytännössä se on niin kuin 5 yhtiön harteilla. Eli Google, Amazon, Meta, Microsoft ja Nvidia. Ja tästä on nyt niin kuin Magnificent 7:sta luettu Apple ja Tesla pois, joiden tuloksista odotetaan heikkoja, samoin kuin niiden 493 muun yhtiön tuloksista. Ne keskiarvollisesti jää miinuksen puolelle. Eli käytännössä hyvin pienellä harteilla mennään nyt tämä ykköskvartaali vielä. Viime viikolla me katsottiin sitä, että loppuvuodesta odotetaan, että laajempialaisesti se tuloskasvu lähtee liikenteeseen. Mutta tosiaankin, koska viime viikollakin saatiin vielä pienempiä yhtiöiden tuloksia, niin ne keskimäärin kuvasi sitten laskua viime vuoden tuloksista. Et siinä mielessä ei vielä niin kuin kovin kummoisia tuloksia raportoitu. Et nyt tällä viikolla sitten pitäisi päästä siihen varsinaiseen tuloskasvun makuun ja nimenomaan Meta, Microsoft ja Google, Alphabet tuolla olisi niin kuin siitä vastuussa. Et se me tiedetään jo etukäteen, että vaikka Teslalta on tulossa aika pahan näköinen tulos ja tulee selkeitä laskua viime vuodesta ja kurssi nyt on sitä hinnoitellutkin pidemmän aikaa jo, mutta tässä voisi olla semmoinen paikka, että nyt niin kuin nähdään laajemmalla rintamalla näistä teknologiafirmoista, isoista firmoista, että vitsi, että okei, ne tulokset olikin ihan ok, nyt lupataan jatkaa nousua. No ennen kuin mennään se Fundacasein pariin, niin mulkaistaan nopsaa vielä tämä sun markkinanäkemyslaidi. Nythän me ollaan aika lähellä härkä- ja karhutasoa tuossa, että vähän pitää nyt katsoa sitten, että mihin markkina nyt tästä lähtee eteenpäin, niin voidaan sitten taas tavallaan seuraavia askelmerkkejä miettiä sen suhteen, mutta onko jotain muuta tärkeitä tapahtumia markkinoilla, mitä kannattaisi pitää silmällä? Tosiaankin tämän viikon perjantain inflaatioluvut, sen jälkeen ensi viikolla paljon mielenkiintoista makrodataa jälleen, eli Fedi kokoustaa keskiviikkona ja perjantaina saadaankin jo sitten kuukausittaisia työllisyyslukuja Jenkeistä, eli paljon makroa seuraavaan 2 viikkoon, jotka voi heilutella markkinaa tämän tuloskauden lisäksi. Ja sitten tämän päivän Fundacasein pariin. Meillähän nyt on tarkoituksena ilmeisesti noin kvartaalissa aina tehdä yksi tämmöinen Fundacase. Viimeksi oli Mobileye. Se oli ilmeisen hyvä jakso. On paljon saatu hyvää palautetta siitä, joten päätettiin nyt sitten jatkossakin tehdä näitä. Ja tänään, mikä meillä on agendassa tällä kertaa? No ennen kuin mennään vielä siihen nimeen, niin haluaisin korostaa sitä, että näissä Fundacaseissa ei ole tarkoituksena se, että nämä olisi valmiiksi pureskeltuja sijoitussuosituksia tai ideoita kellekään, vaan ennemminkin käydä läpi sitä mun prosessia ja toivottavasti sitä kautta jokainen voi ikään kuin oppia itse kalastamaan, itse etsimään näitä omia Fundacasejään, ehkä niitä omilta erikoisosaamisalueeltaan tai semmoisista yhtiöistä, jotka sitten on mielenkiintoisia. Eli ei käydä läpi tosiaan tätä samaa slaidia, mistä puhuttiin viimeksi ja käytiin tarkemmin kohta kohdalta läpi, mutta periaatteessa tuossa on sitä prosessia, että miten mä itse
etsin ja tutkin näitä yhtiöitä ja ennen kuin ne päätyy sitten pidempiaikaisiksi sijoituksiksi. Ja tällä kertaa mä ajattelin ottaa yhtiön, joka on vähän niin kuin eri päästä, eli kun viimeksi oli tuommoinen teknologiayhtiö, kovan kasvun yhtiö, jossa on paljon potentiaalia ja sen teknologisen kehityksenkin pitää onnistua tuossa matkalla ja yhtiö ei ehkä vielä tuttu kaikille, niin otetaan nyt tosiaan sieltä ihan toisesta päästä, eli otetaan semmoinen yhtiö, joka on kaikille varmasti tuttu, joka on ennemminkin tällä hetkellä tuommoinen arvokeissi, ehkä aliarvostuskeissi voisi sanoa, ja sitten tässä voi ennemminkin ehkä odottaa sitä aliarvostuksen purkautumista samaan aikaan, kun nähdään, että yhtiö kuitenkin kannattavasti jatkaa kasvuaan, ja sitä kautta voi niin kuin perustella sen odotuksen siitä, että osakekurssi jatkaisi nousuaan pitkän laskutrendin jälkeen. Ja sitten jos hypätään siihen yhtiöön ja siihen nimeen, niin tosiaankin kyseessä Volvo, ja nimenomaan autoja valmistava Volvo, eli tästä on aikaisemminkin ollut puhetta, ja tämä oli alkuvuodesta yksi niitä isoimpia positioita, joihin on koskaan mennyt osarin yli, koska nimenomaan oli tämä vahva fundamenttinäkemys tuossa alkuvuodesta, ja se on periaatteessa vaan vahvistunut ja loppupeleissä myös parantunut. Käydään kohta vähän läpi niitä seikkoja, minkä takia näin. Mutta tässä tosiaankin näkyy Volvo koko sen listautumishistorian ajalta, tai voi sanoa, että nykyisen listautumishistorian ajalta, eli se tuli tuossa pörssiin 21 loppupuolella, ja sen jälkeen on ollut käytännössä aika vahvassakin laskutrendissä, jos toi huippu oli tuolla noin 85 kruunun kohdilla, niin toi pohja tehtiin tuossa alkuvuodesta 25 kruunun pohjilla. Eli prosentuaalisesti tultiin aika paljon alaspäin. Tuossa on tietysti se, että oltiin pitkäjaksossa karhumarkkinassa ensin vuonna 2022-2023 myös Suomessa ja Pohjoismaissa tämmöisten enemmän teollisuuspainotteisten firmojen osalta. Autofirmoja lyötiin viime vuonna aika vahvasti ja sitten erityisen vahvasti ehkä sitten noita sähköautofirmoja, jonka tyyppiseksi Volvo oli tuossa jo profiloitumassa, eli heilläkin yhä vahvemmin noi sähköautot alkaa näyttelemään roolia tuolla. Ja samaan aikaan vielä ehkä se kolmas tekijä oli se kiinalainen omistus tuossa taustalla, eli kiinalainen Geely omistaa yli 80% Volvosta, ja siinäkin on sitten jonkunlaisia kysymysmerkkejä ollut, ja tiedetään, miten nuo kiinalaisosakkeet ylipäätänsä on performoinut. Toki sitten samaan aikaan vielä se kilpailun kiristyminen tässä autokentässä, niin sekin on puhuttanut aika paljon, että vaikka Volvokin itse asiassa on siinä mielessä kiinalaisten omistama yhtiö ja iso osa autoistakin valmistetaan Kiinassa, niin Volvo ehkä kuitenkin enemmän mielletään tämmöiseksi länsimaalaiseksi brändiksi, joka sitten on taas uhattuna näisten kiinalaisten brändien toimesta, jotka toisivat sitten niin kuin halvempia autoja kilpailemaan näiden enemmän premium-hinnoiteltujen autojen kanssa. Eli tässä on ollut paljon tekijöitä, jotka on koettu riskeiksi, jotka on ehkä niin kuin tätä laskutrendiä tässä voimistanut, mutta nytten itse uskoisin, että tuo osake on pohjannut ja etenkin nyt kun tämmöinen potentiaalinen pohja tuossa on takana jo, niin voidaan niin kuin lähteä rakentamaan sitä uutta potentiaalista nousutrendiä, koska myös nämä fundamentit tässä taustalla on aika vahvat ja niin kuin arvostuskertoimien näkökulmasta toi alkaa näyttää aika houkuttelevalta, koska itse asiassa bisneksen fundamentit on koko ajan tuossa taustalla vaan parantunut ja parantunut. No mitä siellä Volvon konehuoneessa sitten on käynyt, että minkä takia tämä on niin fundakeissinä nimenomaan hyvä? No myynti vetää erittäin hyvin. Eli periaatteessa vaikka meillä on ollut vähän haastavaa talousympäristöä globaalisti tässä, niin Volvo puksuttaa oikeastaan kaikkien aikojen ennätyksiä monillakin mittareilla tässä. Et jos katsoo vaikka noita viime vuoden myyntejä, niin myytiin yli 700 000 autoa, kaikkien aikojen ennätys. Tulos EBITillä mitattuna oli kaikkien aikojen ennätystasolla. Liikevaihto kaikkien aikojen ennätystasolla ja jos katsotaan vähän vielä palkkeina, miltä se näyttää käytännössä, vaikka liikevaihdon kautta tuo kehitys, niin tämä on ollut aika mukavan näköistä nousevaa ja nyt etenkin viime vuosina vielä ehkä kiihtyvän nousevaa. Et vaikka tuossa oli tietty kaikilla haasteita tuossa koronavuotena, sen jälkeen erilaisia tuotannon pullonkauloja ja muita haasteita, niin nyt näyttäisi siltä, että toi hyvä kysyntä, mitä tuossa on ollut koko ajan niin kuin Volvolla, niin jatkuisi ja nyt kun nämä erilaiset pullonkaulat on poistunut, niin päästään toteuttamaan sitä kasvua sitten niin kuin täysillä. No miten tämä myynti nyt sitten jakautuu tuolla Volvossa eri segmenttien mukaan? Et mä oletan, että tämä nyt ei ainakaan pelkästään vaikka sähköautomyyntiä ollut nämä luvut, mitä tässä näkyy. Ei, eli ne jakaantuu edelleenkin aika mukavasti eri voimalinjoihin toi myynti Volvolla, mutta se mikä on silmiinpistävää on se, että Volvo on oikeastaan niin kuin perinteistä valmistajista
pisimmällä tuossa sähköautoihin siirtymässä, ja Volvolla on myös kunnianhimoisimmat tavoitteet siinä, että jo 25 oltaisiin tuolla noin 50% täyssähköautoja, ja siihen suuntaan ollaan kovaa menossa, mutta tällä hetkellä ehkä se suurin segmentti on noi hybridiautot, ja sen jälkeen siellä on sekä polttomoottoriautoja että sitten täyssähköautoja, mutta line-up on periaatteessa aika monipuolinen, ja on mahdollista jatkaa siinä niin kuin tahdissa, kun asiakaskysyntä siirtyy sinne sähköisempään, mutta käytännössä kapasiteetti on siirtyä sinne sähköisiin autoihin niin nopeasti, kun sitä asiakaskysyntää on. Et periaatteessa siinä mielessä ollaan optimitilanteessa, koska ehkä Teslalla voi olla tilanne tällä hetkellä se, että se täyssähköautojen kysyntä ei ole niin vahvaa kuin haluttaisiin, ja sitten taas toisaalla näillä perinteisillä valmistajilla monilla on tilanne se, että ne ei pystyisi vastaamaan siihen täyssähköautokysyntään, vaikka sitä olisikin, niin Volvo periaatteessa pystyy tällä hetkellä vastaamaan siihen asiakaskysyntään aika hyvin ja laaja-alaisesti. Ja sitten vielä, jos liikevaihtoa miettii maantieteellisesti, niin sekin on aika mukavan näköinen piirakka, joka jakaantuu tosi kauniisti eri globaaleille alueille, eli ei ole isoa riippuvuutta periaatteessa mistään maantieteellisestä alueesta. Vähän suurempana näyttäytyy Eurooppa Volvolle, mutta ylipäätään se näyttää siltä, että se on aika turvallisesti hajautunut ympäri maailmaa. Ja tosiaankin tuo kasvuprofiili tästä eteenpäin näyttää hyvin mielenkiintoiselta, etenkin jos uskoo yhtään noihin Volvon omiin tavoitteisiin. Eli jos viime vuonna tosiaankin myytiin toi vähän yli 700 000 autoa, niin Volvo tavoittelee, että jo vuonna 2026 myytäisi 1,2 miljoonaa autoa. Eli hurjaa kasvua tästä eteenpäinkin ennustetaan. Ja nimenomaan tuo kasvu tekee mun mielestä tästä keissistä erityisen mielenkiintoisen. Että vaikka tämä olisi itse asiassa melkein näilläkin luvuilla jo aika aliarvostetun näköinen niin kuin hyvin pienellä kasvulla, niin toi noin vahva kasvuodotus niin tekee tästä hyvin mielenkiintoisen näköinen samaan aikaan, kun he uskoo vielä pystyvänsä parantamaan marginaaleja nykyisesti, niin se tulee periaatteessa sinne niin kuin viimeiselle riville vielä montaa kautta. Eli liikevaihto kasvaa tosi kovaa tahtia ja marginaalit kun paranee, niin se tulos kasvaa vielä ikään kuin tuplavauhtia siitä. Teslahan on ollut nyt jo monta vuotta oikeastaan tässä vähän niin kuin auton valmistuksen kuninkaana siellä kukkulan päällä, mutta ilmeisesti nyt tämä Volvonkin keissi, niin tämä alkaa näyttää pikkuhiljaa enemmän ja enemmän katteiden kautta Tesla-keissiltä. Jos katsoo bruttomarginaaleja, niin periaatteessa tälläkin hetkellä, kun Teslan kannattavuus on hinnanlaskujen kautta tullut selkeästi alaspäin, alle 20%, niin Volvo on tälläkin hetkellä siinä 20%, eli käytännössä bruttomarginaaleista katsottuna niin tällä hetkellä kannattavampi. Ja nimenomaan myös tuo ikään kuin seuraava sukupolvi Volvolla, eli täyssähköautot, niin sielläkin viime vuoden vikassa kvartaalissa oltiin noin 13% bruttomarginaaleissa, ja ne siitä pitäisi nyt nousta tässä alkuvuoden aikana jo selkeästi ylöspäin. Volvo tuli justiinsa uusi täyssähköautomalli EX30, jossa ne itse ennustaa bruttomarginaalien nousevan 15-20% välille, ja se tulee noin niin kuin määrällisesti olemaan aika iso osa Volvon täyssähköautomyyntiä tässä niin kuin hyvinkin pian, kun sen toimitukset on justiinsa lähtenyt käyntiin. Ja sitä kautta periaatteessa se täyssähköautojen marginaali nousee sinne Tesla-tyyppisiin lukemiin, etenkin kun Teslalle tuntuu tulevan edelleenkin alaspäin sieltä. Että jos oltiin viime vuoden vikalla kvartaalilla jossain 18 paikkeilla, niin sen odotetaan nyt tänään julkaistavassa tuloksessa tulevan siitäkin alaspäin, eli jonnekin 15. Että siinä voi periaatteessa käydä jopa niin, että Volvo, joka on näitä harvoja yhtiöitä, jotka raportoi erikseen näistä täyssähköautoista, niiden marginaaleja, niin saattaa tässä niin kuin ykköskvartaalilla jo pompata sinne Teslan eteen jopa siellä täyssähköautopuolella, vaikka niin kuin kokonaisuutena siellä ollaan jo. Monilla varmaan tulee Volvon sähköautosta mieleen se Polestar, mutta nykyään ilmeisesti Volvo ei ainakaan ihan samaan tahtiin ainakaan syydä sitä rahaa sinne mustaan aukkoon, mitä Polestar on nyt ollut. Joo, ja tämä on ehkä yksi tärkeimmistä huomioista tässä keississä. Eli periaatteessa, kuten sanoin, niin se on ollut semmoinen musta aukko, että ei tiedä, että kuinka paljon sitä rahaa sinne joutuu työntämään, koska business on tappiollista, kassavirta negatiivista ja kassa tarpeeksi lyhyin väliajoin tyhjä sitten, jolloin pääomistajat on joutunut sitä pääomittamaan. Ja pääomistaja siis Polestarissa on ollut Volvo Car sekä Geely. Ja nyt edellisen kvartaaliraportin yhteydessä Volvo Car sanoi, että ei tule enää pääomittamaan Polestaria tästä eteenpäin lainkaan. Ja sen jälkeen nyt tässä parin viikon sisään itse asiassa jako jo suurimman osan niistä omassa omistuksessa olleista osakkeista Volvo Carin
osakkeen omistajille osinkoina, eli ei myöskään enää ole kovin suurta omistusosuutta siellä Polestarissa, eikä myöskään lupausta siitä jatkuvasta pääomittamisesta, eli se periaatteessa niin kuin vapauttaa paljon jo Volvon resursseja ja niin kuin sitä tulevaa kassavirtaa ei tarvitse pelätä, että se valuukin vaan sinne Polestarin pussiin sitten, jonka voitollisuudesta ei ole mitään takeita. Ja periaatteessa siinä on niin kuin potentiaalisiin Polestarissakin se, että se voisi nousta sieltä vielä, mutta nyt ikään kuin se riski ainakin hävii siitä, että Volvo ei tästä eteenpäin enää joudu yhtään rahaa työntämään sinne ja voi täysin keskittyä siihen omaan bisnekseensä. Niin ja luulisi totta kai, että sit, jos tämmöistä riippakiveä saa putsattua omasta taseesta, niin omaan viivan alle jää totta kai silloin paljon enemmän. Just näin. Ja voidaan oikeastaan tästä mennä katsomaan noita analyytikoiden ennusteita, mutta mennään vielä noiden Volvon omien tavoitteiden kautta sinne. Eli vuonna 2026 tavoitteena liikevaihdossa olisi 550-600 miljardia kruunua ja kannattavuus EBIT-marginaalilla yli 8%. Sitten tänne analyytikoiden ennusteisiin ja tässä kuvassa Nordean analyytikoiden ennusteet. Eli tosiaankin, jos katsotaan tuolta liikevaihtoriviltä, niin toi viime vuoden 399 miljardia kasvaisi tonne 508 miljardiin vuonna 2026. Ja nyt jos muistaa noita Volvon omia ennusteita, niin toi on selkeästi vähemmän kuin edes se Volvon oman ennusteen alalaita. Ja EBIT-marginaali näissä ennusteissa Nordealla 7-7,5, kun se Volvon oma tavoite oli yli 8%. Eli siinä mielessä konservatiivisia ennusteita, noin Volvon tavoitteet huomioon ottaen, jos uskoo, että semmoisiin päästään. Ja näillä päästä semmoisiin lukuihin, kun 7,7 kruunun osakekohtainen tulos tänä vuonna, mikä tarkoittaisi periaatteessa nykykurssilla 39 kruunulla semmoista 5 PEtä. Ja siitä eteenpäin tulos kasvaisi 15% vuonna 2025 ja sitten 13% vuonna 2026. Eli käytännössä lopputulemaksi tulee se, että jos näihin nykyennusteisiin tälle vuodelle päästään, niin saadaan ostettua erittäin edullisen arvostuskertoimin aika mukavasti yli 10% kasvua seuraavien vuosien aikana tekevää yhtiötä. Ja edelleenkin vielä painotan sitä, että nämä on selkeästi niin kuin alle Volvon omien tavoitteiden, että periaatteessa olisi mahdollisuus päästä jopa tätäkin kovempiin lukuihin, jos niihin Volvon omiin tavoitteisiin päästään. Tämän vuoden tulosennusteella se PE5 nyt ei kuulosta ihan hirveän kalliilta huomioon ottaen se, mitä kurssi tällä hetkellä on, ja se, että jos se nyt kasvaa tätä tahtia kuin mitä vaikka näissäkin suhteellisen konservatiivisissa ennusteissa on, niin kuulostaa suhteellisen aliarvosteltulta. Mitä markkina näkee nyt sitten semmoisia riskejä tai asioita, minkä takia se on sitten hinnoitellut Volvon näin matalalla? Se on hyvä kysymys ja markkina ei selkeästi usko siihen, että pystyttäisiin kasvamaan noin kovaa tahtia, noin kannattavasti, vaan niin kuin koko automarkkinaa on niin kuin hinnoiteltu ikään kuin siihen tiukkaan kilpailuun, mikä on potentiaalisesti tulossa ja siihen kiinalaisten tuloon sinne markkinalle, mikä käytännössä on ollut tässä käynnissä ja on nähty, että niin kuin moni autovalmistaja tulee merkittävästi kärsimään siitä ja Volvo on ottanut siinä siipeensä, mutta nyt niin kuin tähän mennessä ainakin näyttää siltä, että Volvo on pärjännyt tuossa kilpailussa ihan äärimmäisen hyvin. Eli jos katsoo nyt historiaa ja miten viimeisen parin vuoden aikana Volvo on pystynyt kasvamaan tässä ihan selkeästi vaikeassa markkinaympäristössä, niin tulokset puhuu jo puolestaan. Ja periaatteessa käännettä myös siellä niin kannattavuuden kautta ollaan saatu selkeästi edistettyä tässä. Ja Volvon omat kommentit myös viime tulospuheluissa on ollut aika rohkaisevia sen suhteen, että miten he näkee sen oman kysyntätilanteensa. Että vaikka niin, koska puhutaan täyssähköautoista, niin erittäin moni valmistaja on joutunut varoittelemaan sitä kysynnän pehmeydestä. Ja nyt se on nähty vaikka tässä ykköskvartaalin aikana myös noista toimitusluvuista jo, että miten vähän niitä täyssähköautoja on toimitettu. Volvolla on kommentoitu, että he ei näe mitään ongelmia niistä täyssähköautotilauksista ja tilauskirjat on täynnä niiden suhteen. Ja toki se tilanne voi muuttua tässä alkuvuodenkin aikana, mutta tähän mennessä se ei ainakaan ole niin kuin ollut lainkaan ongelma Volvolla. Ja jos katsoo vaikka viimeisimmän kuukauden toimituslukuja, mitä ollaan saatu jo maaliskuusta, niin Volvo toimitti kaikki aikojen ennätysmäärän tasa-autoja. Eli ehkä tässä voisi yleistäen sanoa, että
kaikille autofirmoille on hinnoiteltu sitä haastavaa tulevaisuutta, mutta voi olla, tai siis todennäköisesti onkin näin, että osa navigoi sen oman polkunsa ja kysyntänsä paremmin ja ikään kuin ei osu täysmittaisesti nämä haasteet sitten kaikille. Ja sitten ne yhtiöt, jotka niin kuin pärjää paremmin, niin ne on varmasti tällä hetkellä aliarvostettuja. Eli jos niin kuin kaikki autofirmoja lyötiin kovaa viime vuonna, niin sen takia voi löytyä justiinsa niitä helmiä, joissa se ikään kuin sektori ja se vahva laskutrendi ja se momentum on painanut ne yhtiöt ja ne osakekurssit liian alas ja sen takia niin kuin sieltä poimimalla voi löytää niitä. Ja mun pikki sieltä on Volvo, siellä voi olla muitakin hyviä ja ehkä ne paremmat on nimenomaan näitä premium-valmistajia sitten. Mersu, Bemarikin voisi käytännössä olla hyviä, mutta et justiinsa niiden pitää poiketa jollain tavalla siitä valtavirrasta, että jos tämä kova kilpailu ja se kiinalaisten tuleminen osuu enemmän siihen ehkä edullisemman hintaluokan autoon, mutta nämä premium-merkit, jotka pystyy niin kuin pitämään hyvän kannattavuuden ja jotka pystyy niin kuin jollain tavalla sitä omaa markkinaosuuttaan kasvattamaan, niin ne voi pärjätä tuossa kilpailussa aika hyvin. Ja toi kolmas bulletti on vielä tosiaankin toi mikä on aina ollut haasteena autoalalla, eli vaatii ihan järjettömän suuria investointeja, eli iso osa rahavirrasta menee myös sinne väärään suuntaan, ei tule yhtiölle päin, vaan joudutaan tekemään isoja investointeja. Ja siinä mielessä Volvo on myös ihan hyvässä asemassa, että kun etenkin tuo liikenteen sähköstyminen vaatii valtavia panostuksia, niin Volvo on etunokassa niitä lähtenyt tekemään, ja yhtiö ainakin itse kommentoi, että ennemminkin ollaan nyt siellä investointisyklin huipulla, ja tästä eteenpäin se investointitahti tulee madaltumaan, ja sitä kautta myös se niin kuin kassavirta, mitä yhtiön tulee sisään, niin lähtee tästä selkeästi paranemaan, missä ollaan sitten kanssa niin kuin kilpailijoita edellä, kun monella on vielä paljon tarpeita niin uudistaa tehtaita, rakentaa uusia tehtaita, ja se sähköistyminen on vasta ikään kuin alkuvaiheessa, kun Volvo on periaatteessa jo niin kuin paljon pidemmällä siinä. Millaisilla hinnoilla sä aiot mennä sisään Volvoon ja millaisilla ulos? Et silloin Mobilain kohdalla niin sulla oli aika selkeät entryt siihen ja sen jälkeen se, että missä vaiheessa mennään sitten niin kuin stop-lossissa ulos, että jos ollaankin väärässä sen keissin suhteen tai että jos kurssi menee suotuisaan suuntaan, että missä tullaan sitten ulos, niin varmaan sä oot miettinyt näitä myös Volvon kohdalla, niin haluatko niitä avata? Joo, mä ajattelin, että nämä on parempi laittaa tälleen paperille kanssa, koska nämä on niin hyvin erilaisia keissejä, niin saa ikään kuin sen kuvan, että minkä profiilin sijoituksia nämä on. Että jos Mobileye on tämmöinen korkean riskin, kovan kasvun osake, niin Volvo Car on sitten taas sieltä niin kuin toisesta päästä. Ja tässä haetaan nimenomaan sitä aliarvostuksen purkautumista, ja se voi tapahtua käytännössä aika nopeastikin sitä kautta, jos toi kasvu ja kannattavuus ikään kuin tulee niin kuin markkinalle selväksi tässä lyhyellä aikavälillä. Ja sitten tuo oletettu sijoitushorisontti on tässä paljon lyhyempi tässä Volvon keississä. Eli mä ajattelin itse tämän niin kuin näin, että nyt kun ollaan kuitenkin Traders Clubissa, niin haetaan tämmöistä enemmänkin lyhytaikaista arvon purkautumista. Tuo Volvo voisi olla käytännössä niin kuin oikeasti pidemmänkin aikavälin keissi kyllä, mutta otetaan tämmöinen niin kuin lyhyemmän aikavälin arvon purkautumisen kautta ennemminkin. Eli käytännössä, jos ostettaisiin tästä tämän päivän nykyhinnasta, eli 39 kruunua, ja asetetaan targetiksi 54 kruunuun, niin saadaan aika järkevä yhden riskiyksikön ja 1,5 potentiaalisen voittoyksikön trade tuosta, eli ikään kuin se tuottoriskisuudekin siinä saadaan ihan niin kuin järkevään asentoon, kun laitetaan stop-lossi tuonne 29 kruunuun. Eli sinne aika lähelle niitä tämän alkuvuoden pohjia, ja nimenomaan tässä niin kuin ideana oli se, että ei mentäisi enää niihin uusiin pohjiin, ja toi 29 kruunun pohja tai stop-lossi oikeastaan tuolla vaikuttaa aika järkevältä. Ja tuossa laitettuna horisontiksi tuonne niinkin pitkälle kuin vuoteen 2026 asti, mutta jos tässä kaikki alkaa menemään, palaset loksattelemaan paikoilleen, niin itse uskoisin, että toi jos ennemminkin niin kuin 12 kuukauden keissi suurin piirtein, että toi suurin piirtein 40% voisi niin kuin kurssinousuun tuossa tulla. Et ehkä parhaimmillaan jossain puolessa vuodessa, mutta sitten taas jos tulee heikompia kvartaaleita väliin, niin voi mennä sitten vähän yli vuosi, 18 kuukautta. Se on niin kuin tämä lähtötilanne, ja tämä on ehkä semmoinen, että nyt kun kerätään tähän taulukkoon näitä, niin voidaan pikkasen päivitelläkin näitä sitten niin kuin tulevissa Fundamentals Club-pläjäyksissä ja katsoa, että miten se keissi on lähtenyt sitten etenemään noissa kohdeyhtiöissä.
Ihmetellään loppuun vielä meidän salkkuja, ja sä nyt kun Jukka oot ladannut salkkua enemmän täyteen, ja sulla on oikein mennyt vähän jopa vivun puolellekin nyt, eli sä oot vähän niin kuin balls deep mukana markkinalla, ja ainakin toistaiseksi se on tuottanut hedelmää, että sulla näyttäisi olevan salkukehitys vähän parempaa nyt kuin indeksillä, että siinä mielessä ainakin osunut ihan oikeeseen. Volvokin näyttää löytyvän salkusta, että ilmeisesti aiot siinä nyt sitten kököttää taas vähän pidempään. Joo, Volvo on semmoinen huomio, että sieltä tosiaankin tulee huomen aamuna osari, että se voi sitten heilauttaa siitä kumpaan suuntaan vaan, että tuo yhden kvartaalin tuloksen ennustaminen on aina haastavaa, mutta otetaan kuitenkin tässä vaiheessa tuo fundakeissi niin kuin mietintään ja myös tuonne salkkuun. Ja kuten sanoit, niin viimeisen viikon aikana oikeastaan vähän pidempäänkin, niin salkkuun ollaan täytetty erinäisin mielenkiintoisin rivein, osa myös tommosia vivutettuja johdannaispositioita tuolla, eli niin kuin monella tapaa niin kuin vipua löytyy tällä hetkellä salkusta. Ja oikeastaan jopa yllättävääkin, että se tuli tuossa niin kuin indeksin mukana alas, eikä indeksiä kovempaa. Että siellä on sitten ollut niin kuin siinä mielessä hyviä pikkejä, ottaen huomioon, että nämä on vielä niin korkean beetan osakkeita suurin osa. Että se olisi melkein voinut tulla niin kuin tuplavivulla tuolta indeksiin nähden alaspäin. Et nyt esimerkiksi vaikka eilenkin, kun indeksi pomppasi sitten noin prosentin ylöspäin, niin salkku taisi pompata yli 4%. Eli tässä on nyt tällä hetkellä aika sopivasti vipua viritetty, että jos markkina lähtee ylöspäin, niin tässä pitäisi aika hyviä asioita kyllä tapahtua sen jälkeen. Toki se toimii molempiin suuntiin kaksiteräisenä miekkana, että jos markkina kuitenkin menee vielä uusiin pohjiin, niin sitten varmaan näyttää paljon ruvemmalta tuossa salkun puolella. No ensi viikolla nähdään vähän, että mihin suuntaan toi lähtee kehittymään, mutta mites sun salkku on kehittynyt? No se on nyt taas tipahtanut tuonne lähelle nollaa, eli hyvin volatiili meno mun salkussa jatkuu edelleen. Et niin kuin salkkukuvaista näkee, niin tämän vuoden aikana ollaan käyty tuolla yli 15%, ollaan käyty miinuksen puolella. Tällä hetkellä nyt ollaan sitten tuossa nollan tietämillä ja edelleen mennään aika lailla sillä setillä, mitä on tässä nyt oikeastaan viimeisten vuosien aikana rakennettu ja ihan viime aikoina nyt näitä Bitcoin-minereita vielä salkkuun tullut lisäksi näiden uraanilappujen kaveriksi. Uraanilaput ottanut taas vähän huilia, mutta samaan aikaan sitten noi Bitcoin-minerit, niin ne on taas pompannut sitten. En tiedä, onko halvingilla merkitystä vai ei, mutta ainakin viime viikolla, kun sanoin just, että siellä oli päivätasolla näitä tukitasoja vähän menetettykin aika monessa tämmöisessä minerissa, mutta sitten taas viikkotasolla, niin siellä oli sitten seuraavia tärkeitä tukitasoja, eli siellä oli 20 liukuvaa ja 50 liukuvaa monessa näissä lapussa tulos vastaan, ja sitten kun venattiin viikon loppuun asti, niin sinne löytyy aika näppärän näköisiä tämmöisiä ostopaineista kertovia kynttilöitä just näille loogisille tukitaso- ja pomppupaikoille, ja sieltä ne on sitten pompannut aika näppärästikin. En tullut tankanneeksi just siinä kohti, mutta kiva niin, että nyt ainakin saadaan sitten näitä tappioita vähän niin kuin kavennettua siinä mielessä, että jos se nyt vihdoin ja viimein löytyisi taas sitten tämä väliaikainen pohja niiltä tukitasoilta. Mutta näillä riviellä toistaiseksi eteenpäin ja pitää nyt Volvoa miettiä, että ihan mielenkiintoiselta keissiltä toikin vaikutti. Mobilehan tosiaan tärähti tuonne salkkuun aika pian sen jälkeen, kun tuli tänne vähän opastaa, että mikä keissi siinä oli taustalla, mutta pitää katsoa nyt tämän Volvo-osalta, että tuleeko sekin sitten salkkuun jatkossa, mutta se siellä toisella puolella, niin kertokaa mielellään jotain noista Volvon riskeistä ja siitä, että minkä takia se ei olisi hyvä panostus, koska mä mielellään ihan oikeasti ottaisin se salkkuun, niin vähän semmoista pientä haastoa Jukalle. Mä olin vähän huono haastaja ehkä tämän Volvo-keissin osalta, mutta kommenttikenttään pistäkää erilaisia kysymyksiä, haastoja Volvon osalta, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, me nähdään taas normaaliin tapaan ensi viikolla. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.